vittuun siitä! Joo, kyllä mä menen. Mulla lakaa, saatana. No! Mitä sä tapoit? Ei vittu, Sironen. Ville, ota nyt ase. No vittu kun ei oo! Vittu tää on joku vittu jaamalmahmali! Oho, tuo kuulostaa aivan mielipiteelle tuo Villeen veto tuolla. Oppa hiljaa. Ai joku vittu jahmalma. No jumaa vittu. Oh! Tuo tonne maahan asti suoraan, näin mä voin. Mun Kanye West. Mulla ei pystykään. Mun Mr. West. Menkää pois, menkää pois. Jaa, multa loppu puri perse. Mitä sulla passi? Ollaan ystäviä! Vittu siitä. Vittu siis alas. Muivapan tussarissa oli liian iso riikoili. Vittu siitä! Ei! Säikä hihassa! Vittu mä pelästyin. Mä ajattelin, että eihän tuolta nyt kukaan tuo ojalla on kyllä sankari. Höysä pois. Ei! Mä pois! Ala mulla on taskuloppe! Hyvä! No! Miksei tää fluistaa? Nyt lopetat välittömästi! Että sä oot toisen hengiltä. Ei tiedä mikä sattuu. Otas loppukuni! Kyllä tulee paniikkiroundi. Tossa Vittu koski, mä tuun sinne alas ja löysoo kohta turpaa. Ok. Kaikki vei koski. Silloin mä löysin se. Se kuoli. Kaikki voi olla, kaikki voi olla. Mä voitan yhden roundin saman tien. G vitun G. vittu. PP tarkoittaa. Aha, okei. Älä vittu tee noin! Vittu äijä otti luukerin taskusta ja latahti ja telotti ottaa. Oh fuck, miten toi osui sun? Kommunisti. Mitä sä oot ilmaa? Nyt tein kyllä jollekin källi. Vittu. Paskanatka porealtaa sen. Mitä vittua täällä on mies? Mene pois! Se ei kuole saatana, mä oon vitun 100 kertaa asunut siihen. Älä vittu kun mulla on anna mä tapaa ojalla, sitten voit tappaa. Temput ja paskanti porealta. Ei vittu! Perkelee! Miten se ei Mä vihaan kuole? tätä peliä niin vitun yli kaiken, voi jumalauta! Miten se ei Koski kuole? nyt jumalauta lopetat sen kämppimisen ja kellarissa. En mä tohi mennä kun mä ahistaa. One Mexican. One Mexican. Ville! Ai jumalauta. Tää on kyllä niin vitun raikas ja ravitseva pelikokemus, vittu mä sanon. Mitä tää on toisessa kädessä tää saatana esotikki? Oi vittu! Vittu mä vihaan tätä. Olkaa saatana! Koski vaan vittu selällään maassa ja ampuu mua. Vittu onko sulle kuuluu mitä mä tein? Jatka pötköttää. Pötkötti kyllä. No tehkää nyt jotakin saatana. Molemmat kämppiin saatana. Ei vittu mistä sä tulit? No! Missä se Ville on? Täällä se menee. Hyvä Ville! Ei se mene. Hyvä Ville! Ei se mene! Missä se Ville? Ei taas! Ei! Älkää vois laittaa paussille ihan vaikka mä tiedän. Mon! Noin!
Okei. Koski rauhoitun jumala. Noin! Älä ammu nyt mua. Oota hetki. Oi jumala vittu, ei saatana mä en jaksaa. Siis tää on niinku, Ojala pitää toi vai? Ojala niinku saa noi parhaat aseet. Tää on vittu tuuripeli. Ja tämähän on vitu hyvä tässä pelissä. Tsekakaa Joo, tää. käytä muuhun. Vittu kun oisin vielä saanut sut mukana sinne. Käytä muuhun. Oota nyt kun mä täällä jotain ase. Noniin. Ei sillä oo mitään vittu väliä, kun en mä täällä osu vittu mihinkään. Nyt pistä passia. Ai hitto, hyvää kontsaa tulee. Ville please. Osu siihen kerran. Se on 25 HP:tä Ville. Hyvä. Vittu kun ei täällä osu vittu No mitä? Jumala, suoraan naamaa! Oho, ai saatana, mistä sä ton löysit? No vittu kun täällä ei osu mihinkään, vittu! Ei Ville hyppää heittässä Vittu mä tipun jalat! Jumala perkele. Ai täältä ei päässyt mihinkään, okei. Paitsi alas. Ei, kaikki vastaa Koskia ja sitten tulee Teamloadista No se turpaa. se kuoli jo se sä... Missä info? Okaa, meillä on menossa tämmönen autismin peli tässä. Oi vittu, mä en nähnyt mihin sä menit. Me mentiin koko ajan ees taas näitä putkesta molemmat. Älä, nyt vittu, mä en oo tehnyt mitään pahaa tässä maailmassa ikinä. Kuole vittu, ei. Wow! Ei! Laita! Mä en oo tehnyt mitään pahaa tässä maailmassa ikinä. Nää hittoa Sironen. Juokse Ville! Arsi on tasapallomailla! Mä en oo tehnyt mitään pahaa. Hei Ville. No voi Hei, kaikki vasta Ojala. Vittu! Sironen on hyvä. Hei, mulla ei asetta, ei osaa tehdä. Ai itteni. Ei! Ojala. Hei, koska... Ei, mitä vitusta on mahdollista? Ai vittu. Ai Ei, no vittu! Se vittu! teki sen molemmille! Älä viitti. Miten täällä ei tapa ketään? Mitä tapahtuu? No! Koski tippu alas. Vittu, onko se sulle kuuluu mihin mä tippun? Tiedätkö Ville mikä mulla on? Mulla on Ei taser. vittu! Ei jumalauta! Mä en vittu jää! Ei vittu Ojalla. mikään mappi. Ojala on tehnyt peliä. Kerro. Sä olit tehnyt pelieksiä. Joo. Joo, ei mulla muut. Mikä tää mappi on? No tää on Ei, just tää on tää. Miksi muskele ei juokse hei? Tää heti laitetaan dunkkuu kun pääsee peliin. Se on kylmä äijä. Aivan, vittu tiisaa mut ihan paskaks. Tuo äijä varmaan kirjoittaa Väinämöisen sellaisen villanarkin kuulee Kalevala kakkosessa. Se vittu se on. Ei vittu. Ei mä Tän äijä ei kuole. heittää granaatin. Se on asennekysymys se kuoleminen. Mun mielestä on niinku... Vähintäänkin kyseenalainen. Et kyllä siellä istu tuommoisten ruttujen kanssa. Oli yhtä helvettiä tuo $5. Tommi Läntiselle... Tuo. Oho! Oh, vittu. Otin Samista muuten Ei ilman Jaakko, pihalle. ei tulla kuule keulimaan. Ei muuten voi annettu kuolla. hirveesti vaihtoehtoja. Mikset sä voi kuolla? Hei, toi oli romasti sanottuna. Sanottuna. Mä en ollut Butthole Bandi kuitenkaan. Oho! Oho! Tiedätkö Sironen mitään? No, Ase potkas niin, että mä tipuin mapista pihalle kun mä dinkkasin sun. Me treidattiin. No niin mä ajattelin, että enkö muka kerennyt ampumaan. missä vittussa se yksi mies menee? Missä se pinkki
Pinkki kuule reivaajan mies, Tiedätkö, mene mä Arttu, mulla on niin huono olo, että mä en ymmärrä mitä. Tuo ase pyörii mun eessä, mä oon ihan pihalla. Tää vittu. Kattokaa Se tuota. on tuolla nurkas, ei kokki. Se on tos En. noin, ei kokki. Kudupimi. Oli se siellä. Ei vittu, huti meni. No, ei täällä oo muita kuin te. Missä sä oot? Hei. Voi vittu. Ei vittu, se ei ollut ladannut. En suut. Otettiin Ala Samista ymmärtää kyllä siitä. pikkuhiljaa näitä Rauskin video... Ei, nyt kävi huollus. Rauskin striimei. Sami ottaa... Ja tiukka pyllyreikä. Sami ottaa hatul pois ja katsoo, että kyllä senkin persereikä oli musta. Ei vittu. Oli se muuten tiukka pyllyreikä. Mä laitan pari vielä, ettei se varmasti selviä hengissä. Oho! En Nyt mä tosiaan katsoin tiedä. vasta ajalla sun snapin. Vähän meinaa vissiin olla oloja. Ei mene, mitä se puhuu? Mikä? Kenen kanssa mä oon täällä? Kenen kanssa mä oon? Sanokaa nyt äkkiä vittu infoa vittu please! Kenen kanssa mä oon Se on tappamassa? tollanen snami, Jaa no kyllä mä sitten voitan, tää on Olla- helppo. möllöttelijä mies. Te ette kumpikaan tipu tällä hetkellä, te katsotte molemmat taivaalle. Mä sanon, että tää on helppo, jos se on Sami. Jep. Ei se... Vittu mulla onkin ihan vitusti tällä hetkellä. Mä muistin erästä päähän. Ojala tuolla, vaan ei se kuollut. raiskas kaikki. Mikä tää on? Mä en oikein ollut. Wow, oksettaa. Älä oksenna, se ei oo saavit. Oota, mikä toi on? Oota, mä en oo vittu kovaa. Nyt kuule Jaakko juo. Nää. Kyllä jos ammutte mut, Ei. mulla on Jaakon ruu. Arttu! Arttu, katso, Hyi vittu. Kuole nyt! Hei Arttu, kato, Arttu, mä oon sun takana, kato, mulla on Jaakon ruumis. Se on En ainut mä mikä näe. mä oon saanut kiinni. Ei, ei, yllätys. Ei, älä Et karvaa. kyllä ammu minua hulilukolle. Et kyllä ammu tuollaisella rutkulla minua. Se on niinku päivän se, tiedätkö mitä, PKV juttuja, että ei haulikolla ammuta toisia. Mitä vittu, jäpää siellä nyt räpeeltää, mulla ei vieläkään ollut asetta kertaakaan. Mä laitan ton tohon, se on hyvä. Tää on just tämmöstä, ja sitten Rosana sanoo, että Jaakko sulla on parta aivan kuolassa. Ja sitten mä sanon, mitä vittu. Joo, mut se oli semmonen. Et kyllä tule sieltä haulista. Miten ei kuole? Mihin miehet ratsastaa? Ei siellä voi laiduntaa. Ihan, miten mulla voi olla aivan läpimärkä paita? Se on tässä näin. Onko joku vapaaehtoinen, joka haluaisi luovuttaa paikkaansa? Mä voisin tulla koittaa. Yli yhden Mä pelin. voin olla yhden, Mun tilalle vois... Tai no ihan sama, kumpi vaan. otetaan kivipaperin sakset. Okei. Kolmosella. Mä aion ottaa sakset. Se on valmis. Joo. Joo. 1, 2, 3. Sakset. Paperi. Kumpi mitä voitti? Mitä tässä tapahtuu? Jaakko voitti. Niin mut niinku kumpi meistä nyt lähtee vittu? Onko se niinku että mä saan mennä pois kun mä niinku hävisin? Sä saat päättää mitä tapahtuu. Joo, fuck ass vittu.